Virkka häipyi, sen jäi siihen hame punainen. Ikävä juttu, virkkoi myy. Saa ostaa uuden, kenen syy? Rannalle autiolle yö jo saapuu. Myrskyaallot lyö ja pöllö kirkuu. Nenä nyt on muumipeikon kelmennyt. Hän virkkaa, tahdon mamman luo, ken muutoin maidon hälle tuo. Ja silloin valon tuikkivan he näki, keiden arvaahan noin lamppu loisti pimeään. Vaan kuinka sitten kävikään? Hui, hattivattein siellä on kamala lauma, loputon ja käry ukon iskemän. Se sähköä on, tiedäthän. Hui, polttaa! Huus nyt pikku myy. Ja mymmeli, hyi, kärventyy. Kuin lentäin karkuun kiidetään, vaan kuinka sitten kävikään? Vain yltyi raivo myrskyn sen, ja vettä satoi kaataen. Myy virkkoi, nyt hukuttiin! Ja sateen varjon osti niin, ja mymmeli, hän märän maan mereksi muutti itkullaan. Vaan yö kun vihdoin häviää, pian päivä pienen lämmittää. Ja katsos, pilven reunan taa, 2 muumikorvaa kohoaa. He avun saisko hädässään, vaan kuinka sitten kävikään?